Terve vaan. Vähän on kiirettä pitää. Remontit ottaa oman aikansa ennen kuin pelihallia päästään väsäämään. Tosiaan kauhea hinku olisi saada näitä jo päästä siirtämään sinne, mutta kun ei ole vielä epoksia lattiassa, niin näitä sitten tönöttää vielä vehkeitä tässä ja osa on vielä hakematta, että Helsingin reissu hakemaan Seekarallia ja ehkä jotain muutakin. Pistin tuossa vähän verkkoja veteen, että löytäisi vähän lisää koneita. Ja varmaan löysinkin, että kyllä näitä toikin varmaan sinne menee, mutta kun se on vähän vielä keskeneräinen projekti, mutta täytyy saada täältä pois, niin siinä on sitten tekemistä. Joo, käydään nyt tuossa vähän kurkkimassa, että miltä tällä hetkellä pelihallissa näyttää aika surulliselta, mutta homma edistyy. Vaikka nyt en itse tuolla remonttia sille isommin teekään, niin hemmetisti tässä tietysti on hommaa, että kaiken järjestämistä ja organisointia. Nytkin pistetään vanhoja pumppareita kiertoon ja viedään tonne. Tulee paljon kuraa tontille, niin noilla täytyy olla vehkeet. No, täältä nää ei enää takaisin päädykään. Ne tulee sitten mun käyttöön pelihalliin. Siinä se menee, mutta no on tässäkin hassu esine, niin mennään nyt sillä, vaikka ei nyt suoraan pelihommiin liitykään, mutta mun oli pakko ostaa tämmönen, kun täältä on niin hölmön näköinen, mutta on liian hölmön näköinen. Ja sitten kun mulla on tämmönen vanha Murray Sentinelli, mikä ei ole enää leikkurikäytössä, niin purin sen tommoseen kuosiin ja nyt täytyisi moottori ottaa pelkälle rungolle, niin siitä lähtee perse irti ja siihen tulee tosta toi perä ja kaikki muut. Et tulee vähän erilainen kontio, kun tulee tommonen tosta leikkurirungosta. Täytyy olla välillä jotain muitakin projekteja, että pelkät peli. No oikeastaan sen takia, että mulla on monta vuotta mennyt tässä silleen, että ei oikein mitään projektia ottanut, eikä varsinkaan, jos on ottanut, ei ole saanut valmiiksi, niin päätin ottaa tämmösen helpon, kun tää on oikeasti ei muuta kuin tosta katkia. Naittaa sen tohon ja tekee hyvin, tietysti täytyy hitsailla, mutta tämmöistä hauskaa projektia täytyy välillä. Tietysti kaikki kontrollit täytyy sovittaa, että ei ole mitään kaasukahvaa, vaan ihan kaasupoljinta ja jarrupoljinta, mutta tästä tulee varmaan ihan hauska, mutta tässä on vähän tekemistä. Hyvä kuntoinen tää oli, mutta kun nää syö noin hihnat aina paskaksi, mulla meni hermot, niin mä totesin, että mä teen tästä joku leikkikamu, kun ostin itselleni paremman tuossa muutama vuosi sitten. Niin tää on ollut käyttämättömänä ja turhana ja mä koitin siitä ensiksi viritellä moottorin kanssa, mutta tää vaihteisto niin hankala viritteinen. Siinä olisi tarvinnut, jos sen olisi halunnut niinku kisaleikkuriksi polttomoottorilla, niin se olisi tarvinnut pistää siihen toi mikroauton taka-akseli ja sitten toi ketjuveto, ja sitten mä olisin halunnut, että siellä olisi ollut tuommoinen normimoottori, niin sitten olisi tarvinnut kääntää toisinpäin tuolla. Ei. Tehdään tuosta sähkönä, siitä tulee hauska. Ja saa otettua sitten ehkä vähän tehojakin irti, niin katsotaan, saataisiko se sähköllä ihan keulimaan. Eiköhän, mutta joo, tämmöisiä juttuja tässä nyt. Pikkuprojektin tynkää ja sillä välin, kun odottelee, että remonttihäiskät saa tuolla lattian kuntoon ja heti kun lattia on kunnossa, niin sitten alkaa näitten rajaaminen. En mä sitä ihan täysin rupea kappaleiksi purkamaan silleen, että mitään rälläkömmää ja näin, koska mulla oli ajatus aluksi, että mä olisin hyödyntänyt tämän osan, että nämä
jouset on tässä oikeassa asennossa ja ei tarvitse tämmöisiä ruveta itse tekemään. Ja olisin vetänyt sen tosta katki ja tästä katki. Mutta sitten mä totesin, että sehän on ihan hullu homma. Mä vedän tästä irrotan tämän perän ja sitten tää keula jää enää vielä ihan kuntoon. Että se on periaatteessa ihan niinku palautettavissa ihan normisetiksi kyllä vielä, jos haluaa. Mutta ehkä myy sitten nämä varaosiksi, nämä, mitä tästä jää jäljelle. Katsotaan, jos tämä koskaan tulee valmiiksi, mutta täytyy olla tosiaan tämmöisiä väliprojekteja nyt, että jotain muutakin kuin pelkkää videoeditointia tai sitten videon kuvaamista tai sitten jotain flipperin räpläämistä. Että aloitetaan flipperin räplääminen sitten, kun on pelihalli kunnossa. Mutta mä oon tosi huono silloin, kun mä rupean niin jotain tällaista tekemään, niin kuvaamaan, mutta voin mä tästä vähän näyttää, että miten tää homma etenee. Nyt on perse irti tästä härvelistä. Katsotaan, saanko mä se soviteltua jotenkin järkevästi tähän. Tässä on nyt sitten vähän mittailua ja siftailua aika paljon, että saadaan se järkevästi. Mitataan 10 kertaa ennen kuin otetaan hitsausvehkeitä käyttöön. Kyllä tämä menee aika mielenkiintoiseksi sovittelemiseksi, mutta kyllä niin kuin hyvä tuuri oli, että tämän leveys on aika pitkälti sama kuin tämän, niin mä saan tehtyä tähän korvakkeet ja näille sitten täytyy jousille rakentaa oma juttu, mutta nyt mä en pääse tätä vielä ihan laittaa paikalleen, kun mulla on tossa merkattu tuolla valkoisella, no tostakin sen näkee, missä oli taka-akselin paikka. No se nyt ei mahdu menemään sinne saakka, että mä saisin tehtyä mittauksia, mutta täytyy katkaista tuota runkoa heti, että mä saan taka-akseli. Nyt se on aika paljon tuolla, mutta mun täytyy katkaista sitä niin paljon, että multa häviää toi merkki tosta. Täytyy ottaa tuolta keulasta mitta tohon merkille, että tiedän sitten, että milloin taka-akseli on oikeassa kohdassa. Suurin piirtein. Ei tää nyt oo mitään rakettitiedettä, mutta no niin, joo. Pätkäsin siitä vähän se rungosta pois, niin saadaan soviteltua. Ihan hauskan näköinenhän siitä on tulossa. Onhan tässä nyt semmonen pikku probleemi, että tästä kun katsoo perästä, niin sitä näkee, että toi on aavistuksen kapeampi tää perä, mitä tää orkkis. Mutta ei siihen tarvita kuin joku tuumaset spacerit, niin sit se näyttää jo fiksulta. Mut kyllä se tälleenkin, tästä tulee ihan hemmetin omituinen ja just se, että sitten kun siellä lukee kontio tuossa takana, niin ei jää epäselväksi, että mistä tää härveli on niinku tehty. Mut joo, mun täytyy nyt, että mä saan sovitettua. Se nyt on lähinnä ulkonäköseikka. Mun mielestä tää on just oikea paikka nyt tälle taka-akselille. Se on aika liki samassa paikassa, missä aiempikin. Pikkasen mä pistän tätä tälleen karumpaa kulmaa niin kuin persettä ylöspäin, mutta täytyy nuo jouset ottaa pois, että mä pääsen sovittamaan nyt ton etuakselin paikalle ja jousien asento katsotaan sitten myöhemmin. Joo, jouset on siinä ja nyt sovittelen sitä tohon. Näyttää aika hyvältä, mutta kyllä mä sanoisin, että ihan pikkasen ehkä eteenpäin. Semmonen, mitä mä sanoisin, ton yhden, ehkä tästä, mä tossa kätevästi kiinni, jos mä laitan sitä pikkasen eteenpäin silleen, että se on tossa noin. Yhden tän leveyden verran eteenpäin. Kokeillaan. Täytyy katsoa se vielä. Se vähän ehkä tulee tuolta nyt pitkäksi. Joo. En tiedä. Vähän ehkä. En oo ihan varma. Katsotaan. Tää on tarkkaa puuhaa. Joo, kyllä se nyt se heittää tuolta, kato, kurat ihan niinku eteenpäin, niin otetaan sitä vähän eteenpäin. Uusiokäyttöä. Taka-akseli on ollut tämmöisillä kilkkeillä tossa kiinni, niin siinä on sopiva kokoinen reikä tossa ja toisen mä tossa jo murjoinkin, niin sehän on tommonen. Siitä vaan ylimääräiset pois ja just sopiva kikkare ja kattelin sille jo paikan tohon. Niin siihenhän se tulee. Hitsataan tohon, niin pysyy taka-akseli siinä. Joo.
Hehe, kyllä tästä hyvä tulee. Noniin, siihen on nyt muutamalla pisteellä kummallekin puolelle ja haettu tää kohille. Hitsailtu noin palaset paikalleen ja nyt täytyy sit katsoa, että mitä mun täytyy tästä vielä ottaa pois ja että mä saan noin jouset mahtumaan ja mitä täältä täytyy ottaa, täytyy vähän tutkia. Kyllä se siitä. Näin ikkäästi. Nyt on saumat vedelty tänne jo ja tonne vielä vetää se sauman. Ihan hyvin tulee näkyy, että lämpö tulee läpi asti. Vähän purkuhommia. Tää oli tossa täällä toisella puolella tässä näin, niin siitä otin yhden slicein pois ja sitten nämä aukot on tehty, että jouset mahtuu kulkemaan. En tiedä tarviiko täältä vielä ottaa jotain pois, sitä katsotaan. Mut sitten tässä oli runko kyllä katkee tosta kohtaa, jos tän tällaiseksi jättää, niin tässä on mennyt läpi joku häkväkkärä. En muista oliko tää sitten ruohonleikkurin sitä säätöä, terän korkeutta tai jotain, niin tästä meni akseli läpi, niin nämä palikat, mä tosta toisen teurastin jo ylimääräiset pois, sitten se, no itse asiassa voisi sitä ottaa vähän vielä lisää, tulee siistimpi. No en mä sen laitan, en minä tiedä. No mä varmaan pulttaan sen tohon ja sit vedän pienet hitsit vielä tohon, niin pysyy. Joo, kyllä tässä nyt on kaiken näköistä, mutta hoidetaan tää nyt läjää tältä osin ja tämäkin mä varmaan tonne hitsaan, koska tällä hetkellä tää runko on aika joustava, että se pysyy, niin täytyy vielä sovittaa toi, että sitten ei hitsaa mihinkään väärään asentoon ja katsotaan. Kyllä tää vaan etenee tässä aikamoinen. Hemmetti mikä projekti, on tää kyllä typerää. No, välillä täytyy tehdä vähän typeriä projekteja, ei kai siinä. Kyllä tää tässä alkaa muotoutua. Tää on sen verran kuumaa, että ei ole jaksanut täällä. Täällä on aika lämmin. Ja pariin päivään en ole jatkanutkaan tätä projektia, mutta kyllä se siitä joskus valmistuu. Mutta täällä on sen verran vähän tyhjentynyt, että tämän projektin osalta nyt täytyy pitää vielä jännitystä yllä. Jatketaan se joskus valmiiksi. Mennään katsoa, mitä pelihallin puolella on tapahtunut. No niin, tänne on ilmestynyt yksi tämmönen pömpeli, uusi hankinta. Mä en oikein tämmöisistä, tässä on periaatteessa tappelupelejä eniten, niin mä en niistä niin perusta, mutta kun muut tykkää, niin kyllähän semmonen tarvi hommata. 2 tonnia maksu tolleen. Katsotaan sitäkin joskus, millainen se on. Mut oikein niinku laatukama. Niinku ettei oo mikään arcade-vanapi pahvilaatikko. Mutta pelihalli. Täällä on lattia. Vielä olisi seinissä vähän maalattavaa ja sähköt menee kaikki uusiksi. Tulee aika paljon pistorasioita ja valaistussysteemit uusiksi. Ja tänne on ilmestynyt vähän rekvisiittaa. Näistä baaritiski ja sitten noi tiskit, hylly ja tää tämmönen vitriini. Niin näistä tulee käytännössä niinku baaritiski, mestaa, tiskipöytä. Laitetaan tonne takareunalle naamioverkkoja, saa vähän tonne kattoon ripustaa, niin ne vie myös vähän kaikua pois, mutta kyllä tänne täytyy pistää semmosia elementtejä. Sitten tommonen kiva porras, että jos on vähän pienempää pelaajaa, niin ylettyy pelaamaan flipperiä paremmin. Ja tää on nyt vasta alkua. Ihan niinku, nää on vaan semmosia kilkkeitä, mitkä sattuu löytymään omista nurkista. Ja tänne on jo vähän tuotu koneita. Nää tuotiin tuolta vaan pois tieltä. Siitä Flintstonesit ja Jurassic Park, siinä Sega Rallyn yläosa ja sitten tää ilmakiekko. Nää vähän niinku hakee paikkaansa, mutta kyllä mulla se ajatus, että tässä nurkassa on ilmakiekko ja oikeastaan vieressä on bilis, että ne on niinku täällä ja katsotaan vähän mitä kaikkea tänne sitten tulee. Joo, flippereitä. Saatoin tossa tehdä yhden hankinnan. Sattui olemaan erään tietyn sinisen siilin 35-vuotissynttärit.
ja julkistettiin joku flipperi. Saatoin ehkä sellaisen tilata. Nyt mulla on 10 flipperiä tulossa suoraan käyttöön ja sitten 3 on vähän semmosia projekteja, mikä tulee sitten aikanaan. Sega-ralli, täytyisi käydä hakemassa loput romut, tuoda vielä nuo kaikki koneet sitten muualta. Mutta nämä nyt tuotiin vaan tänne sen takia, että nämä oli tuolla tiellä, tuolla verstaalla. Siellä ruvetaan tekemään eri juttuja. Ja oli muuten ihan hyvä, että lainasin tästä naapurista trukkia, niin sillä oli ihan kätevä tuoda nää tänne. Ja tosiaan sen takia nämä nyt on lavojen päällä tässä, että nämä on sitten helppo siirrellä tässä, kun sähköasennuksia tehdään, niin ei jää sitten näistä kiinni, että mihin niitä valoja asennetaan ja näin. Ne tuotiin nyt tähän, mutta en mä vietti vielä kaikkea tuoda tänne, kun parempi tehdä sähköasennukset silleen, ettei täällä ole liikaa romua. Nää nyt on silleen, että näiden ympäri pystyy kulkemaan, mutta kyllä tää pelihalliksi muuttuu vielä. Paljon on duunia ja paljon palaa rahaa, mutta kyllä se vaan tehdään. Kyllä tää on nyt jo hyvin alkanut ja onneksi oli tämmönenkin baaritiski löytyy jo, niin kyllä mä sitä odotan, että mä saan parkkeerata. Tää tulee johonkin näille main. Tää baaritiski varmaan tuosta tolpasta silleen, että tää on mun paikka sitten ja tästä näkee kun jengi tulee sisälle ja ympäri koko mestan. Saa tässä istuskella ja heittää jerryä. Katsotaan mitä tästä tulee. Mutta joo, nyt meikäläinen lähtee pariksi viikoksi vesille. Nyt on kesä parhaimmillaan. Nyt saa jäädä hetkeksi aikaa. Tää on nyt siinä kunnossa, että tästä on hyvä jatkaa ja syksyllä on sitten pelihalli Kuosissa. Mutta kyllä mä ihme ruohonleikkuri kontiohässäkkää, kyllä mä sitä jatkan, mutta nämä on semmosia. Silloin kun on projekteja paljon, niin joku jää aina kesken, mutta siitä se jäi hyvään kohtaan. Siitä on helppo jatkaa sitten, että sitten kun on semmoset fiilikset. Mutta joo, tällaista. Tästä ei tule pelihallia, tästä tulee ihan bisnesjuttuja. Tää seinä menee umpeen, että tää tulee olemaan ihan oma mestansa. Ai hemmetti, kyllä mä odotan sitä hetkeä, kun mä saan laittaa kaikki koneet riviin tähän ja sit tulee vähän pöytää ja kaiken näköistä. Siis kaikkea on ideoitu. Voi mitä ideoita onkaan, mutta ne jää vielä nähtäväksi. Hei, palataan näihin asioihin. Tää nyt oli vähän tämmönen jotain ihan sekavahkoa selitystä nyt, mutta nyt katsotaan joskus sitten jotain järkevämpää. Palaillaan.